10. 5, 4, 3, 2, 1, ja meni. Oikee täys 4. Nyppy vasemmalle täys 7. Nyppy ja heti oikee eri 3. Ja nyt miltä vasen täys alas 4. Ja vasen K kiertää 3. Nyt miltä oikee eri pitkä kiertää ja kirraa 5. Oikee helppo ylös pitkä 2 ja vasen eri 2 vasen eri 3. Ja nyt heti vasen eri 5. Oikee K 7. Vasen K ylös ja nyt 4. Ja vasen helppo kiertää 5. Oikee helppo ylös. Nyt jatkuu oikealle, jatkuu nykyltä vasen helppo alas. Vasi uluisu vaan. Vasen helppo alas 4, oikee täys miinus 7 ja oikee nopee risteys. 7. Pitkä nyppy. Ja pirun pitkä nyppy täys. 100. Oikee helppo. 5. Oikee helppo 3. Nyt on vasen K 4. Ja vasen täys 5. Nyppy täys 5. Matko jatkuu oikee täys ylös 5. Nyppy 4 ja vasen eri. Nyppy 4 vasen eri 5. Oikee täys miinus alas 3 ja vasen laita 3 ja oikee K 4. Nyppy vasemmalle täys 5. Oikee laita 5 ja vasen K keventää yli 5. Nytiltä oikee K 4. Vasen K 5. Ja nytiltä oikee K pitkä kirraa 3. Ja vasen helppo 5. Nytti 3 ja vasen helppo alas 7. Ja nytti vasemmalle 7 ja vasen nopee risteys. Ja punnittu täys 4. Ja vasen täys miinus ylös ja yli 3. Nyppy täys 7. Vasen helppo ylös. Vasen helppo ylös 3. Nyppy oikee K 4. Ja vasen helppo yli pitkä 4. Vasen helppo 4. Ja vasen K 3. Oikee helppo 3. Nyppy 3 ja nyppy vasemmalle täys 5. Ja oikee K. Oikee K 3. Vasen helppo 5. Vasen K kirraa 5. Nyppy ja heti oikee eri kirraa 3. Nyppy 2 ja vasen helppo, jatkuu oikee helppo 5. Vasen 2 ja oikee eri yli. Varoitus päällä joo. Oikee eri yli 4.
vasenta laitaa. Joo. Vasen helppo. 4. Ja vasen K-kirjaa. 5. Oikee eri. 2. Ja nyt on vasen K. 5. Oikee K pitkä kirjaa ylös. 7. Ja nyt on oikee K. 3. Vasen 2. Ja nyt on oikee K. Jatkuu nyppy. 4. Oikee täys. 3. Nyt on 2 oikee helppo. 4. Ja nyt on oikee laita hyppää. 4. Ja vasen eri. Jatkuu vasen eri. 4. Ja oikee B maali. Oikee K. Jeesus, mikä niin.